Ja siitä tuulikaapista päästään eteiseen. Ja tässä eteisessä on heti vieressä pieni vessa täällä. Tämmönen minivessa. Ja sitten tässä suoraan taaksepäin, kun kuljettaa tätä sivupäin, niin täällä on meidän keittiö. Äiti tehnyt tommoset verhot. Ja täällä on tapetoitu ja pistetty tännekin lattia uusiksi. Ja näin jääkaappi ja pakastin on kanssa uutta, kun vanhat meni rikki. Tuolla on tommosia tavaroita kerätty. Toi hylly, tuolla on mun peikkohylly ja Karin. Sitten täältä eteisessä päästään olohuoneeseen. Ja täällä ollaan tapetoitu tommonen punainen seinä pistetty ton takaseinään. Ja näitä sä et on nähnytkään, mutta toi senkki on äitiltä ja isältä saatu. Ja toi me ollaan ostettu tommonen vaatekaappi, liinavaatekaappi, niin kun se on sama tyylinen kuin toi senkki. Ja sitten tässä näkyy pihalle tommosia muita puutaloja. Tässä on kiva näkymä, vaikka tuossa onkin iso tie vieressä. Ja sitten ikkunat on tämmöiset vanha-aikaiset. Ja sitten täältä pääsee yläkertaan rappui. Täällä onkin kulkemista. Nämä rappuset me ollaan maalattu. Ja tuolla oli se, tuolla rappusten päällä on tommonen nurkkaus, mitä Eetu ja Ella ihasteli taikanurkkaukseksi sano.